Luukka tistissä autografit Robert Helenius boxing glove. Tässä on nimikirjoitettu Robert Heleniuksen nyrkkelyhanskat. Congratulations on Robert Helenius for beating his opponent. He floored him so many times that I lost count. With the body blows, Robert Helenius has to be the hardest hitter current boxer. And I have measured him with this machine. With strike me, punching power, there's a machine. And I'm so a bit heavy back acronometer. And he hits so hard that nobody hits as hard as him. On mitannut Robert Helenius tällä strike me mittarilla. Ja sitten säkin kiihtymisantoria, ja voin sanoa, että Robertti kyllä löi niin lujaa, että kukaan ei ole niin lujaa kuin Robert, että kyllä lähtee semmoisia lyöntejä, että huhhuh. Onneksi olkoon voitos tää Euroopan mestaruus. Win the European Championship, Robert Helenius. Go, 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 go!